aika pulahti nyt sit ulos, mutta mistä tämä kaikki on niinku saanut alkunsa, et mikä on niinku Kirkkokahvit-bändin tämä syntytarina? Mitähän? 2014 tammikuussa se oli muistaakseni lähtölaukaus silleen, että mä olin sen aikaisen rumpalin kanssa, tai ei oltu vielä perustettu bändiä, mutta mun 30 jälkeen niin oli sellainen seitin ohut fiilis ja keitin siinä meille kahvit aamun siinä jossain alkutunteina, niin sitten ystäväni Tuomas vaan totesi, että nyt on niin harras tunnelma, että on kuin olisi Kirkkokahvit. Ja sitten totesi, että no eiköhän perusteta sellainen punk-bändi. Ja sitten me yritettiin tehdä kauheasti punkkia, mutta eihän siitä punkkia tullut ollenkaan. Että jotain sitten me, ehkä hetken mä ainakin sitä tykkäsin itse kutsua progressiiviseksi punkiksi, kun se on vähän kuitenkin silleen suttusta soitantaa siinä meidän ekalla taivaspaikkalevyllä sitten. Ja, mutta oikeastaan se niin kuin alku lähti siitä, että jo periaatteessa ennen meidän niin kuin bändin nimen keksimistä, että sitten mä muutin Helsingistä itse Hämeenlinnaan ja sitten mä olin oikeastaan se ensimmäinen kokoonpano Kirkkokahveista koostuu tuosta sen hetkisestä 2012 Turisaksen rytmiryhmästä. että toisaalta siellä me tavattiin ja sitten me soitettiin paljon keikkoja yhdessä. Sitten mä muutin vielä Hämeenlinnaan ja sitten Jussi ja Tude asu täällä. Niin sitten me vaan päätettiin, että perustetaan bändi. Ja sitten on kyllä käynyt paljon monia muutoksia matkan varrella, että en mä sen nimeämmin siitä osaa sanoa. Okei, okay, että mainitsitkin tämän Taivaspaikka-debyyttilevy, että nämä uskonnolliset viittaukset ei sitten jäänyt tähän Kirkkokahvit-nimeen, että mistä ne tulee? No ei, ne sit se ehkä jotenkin, ei se nimi ikinä, sille ei ole silleen, ei meillä ole mitään agendaa, eikä käsittääkseni kukaan tälläkään hetkellä ehkä bändissä kuulu kirkkoa tai mitään, että ja toisaalta eihän siinä määritellä, että mikä kirkko se on. Kirkko on monenlaisia. Mutta mutta jotenkin se eka levy, niin siinä vaan sitten se tematiikka rupesi tulemaan sieltä itsestään. Että niin kuin okei, että ikään kuin se Taivaspaikka-levy on vähän sellainen, pohditaan uskomista moneen suuntaan. Ei pelkästään niin kuin jotain kristillistä uskomista, vaan eri asioihin. Eri maailmoissa, oli se sitten tiede tai mikä tahansa, mutta niin kuin siitä muodostui sen levyn jotenkin sellainen kantava teema. Ja, mutta en mä tiedä, onko se sitten sen pidempään, että sitten tuossa yöajassa ehkä mennäänkin jo vähän pois siitä, että se eka levyllä oli muutenkin ehkä sellainen vähän, miten nyt sanoisi, oli ehkä tarkoitus tehdä vähän sellainen karikatyyri sellaisesta tietynlaista niin kuin levyn kantta myöten niin kuin jostain sellaista skientologi-meiningistä tällaisesta. Silleen ei ollut tarkoitus mitenkään niin kuin osoitella ketään sormella tai syyttää, mutta vähän sellainen, että kelailla niitä asioita. Joo, sanoitkin tosiaan, että matkan varrella on ollut aika paljon muutoksia. Ja myöskin se, että tietysti että punkista lähettiin ja nyt on vähän niin kuin materiaali kuitenkin prokempaa, niin miten tämän musiikin teko, niin onko se muuttunut paljon tuossa sitten nyt, kun ollaan tullut tähän yöaikalevyyn? No on se nyt sillä tavalla, että sitten kun me tehtiin eka levy, niin ei siinä mennyt kauan. Me tehtiin yksi keikka ehkä sillä kokoonpanolla ja sitten yksi tämän Tuden kanssa tehtiin sellainen akustinen keikka. Mutta sitten se niin kuin Jussi lähti bändistä pois ja Tude lopetti rumpujen soiton kokonaan. Sitten mä jäin ikään kuin yksin vähän ja mä puuhasin siinä vielä, koska näissä Taivaspaikka- ja yöaikalevyjen välissä on kuitenkin aika pitkä aika. Et siinä on yli 4 vuotta. Niin mä itse tein siinä
oikeastaan ainakin kahdella eri kokoonpanolla levyt. Mä tein sellaiset kuin Vinopäät, mikä on sellainen ambient, jotain synakama, ja sitten tota, sellainen soololevy, minkä mä tein kuin Mai Kundalini nimellä. Ja se oli sitten taas enemmän sellaista jotain rockia ja death metallia sekoittavaa musiikkia. Mutta siinä oli sellainen pitkä etsikkoaika, että mä mietin, yritin koko ajan etsiä, että niin kuin löytyisikö sitten jotain uusia soittajia. Ja vähän tuli ja meni porukkaa ja ei silleen oikein mennään löytyy mitään, niin sitten mä päätin, että no okei, nyt mä ruvetaan sitten äänittää sitä levyä. Ja tota, löysin sitten rumpalin nimeltä Erno Liukkonen, joka tuli soittaa siihen oikeastaan vaan rummut sille levylle. Ja ei sitten jäänyt bändiin, mutta saatiin tehtyä se. Ja sitten mä soitin itse loput, kaikki instrumentit sinne, miksasin sen. Silleen, että 2019 mä aloitin sen, 2019 lopussa mä olin jo aika täynnä sitä levyä, että kun mä miksailin sitä kesän lopuksi, niin kyllä se sitten erosi siitä sen verran, että mä oon tehnyt sen kuitenkin aika pitkälti nyt sitten yksin säveltänyt suurimman osan, että osa on se on niinku juttuja, mitä me ollaan tehty, jotain riffin pätkiä tuollaisia treeniksellä vielä ekan kokoonpano aikana, mutta kyllähän siinä oli ehkä vähän, nyt se kuulostaa enemmän siltä, mitä mä olisin ehkä alun perin halunnut sen bändin olevan, jos mä olisin tehnyt sitä niin kuin yksin ja pelkästään mun lähtökohdista silloin aluksi. Et siitä tuli ehkä hevimpää silloin aluksi kuin mitä sen piti olla, koska musta tuntuu, että mä oon hevini silleen ehkä tehnyt elämän aikana, ettei enää niin paljon kiinnosta sinne palata niin täysillä, mutta että oli se erilainen. Ja mulla on ehkä vähän se, että sit kun mä teen yksi himassa, niin saattaa tulla aika paljon sellaista fiilistelyä ja balladi omasta kikkaamaan, että sit pitää aina välillä painua sinne treenikselle, ottaa joku, että tulee sitä rockiakin sinne. No. Joo, jos noi biisit on sit ollut kuitenkin valmiina silloin jo 2019 noin suurin piirtein, niin, tota, niin mistä nämä tämän levyn biisit sit kertoo? Löytyykö semmoinen samanlainen yhdistävä teema kuin debyytiltä? No on siinä tietysti, että mulla on periaatteessa oli sellainen ajatus vähän niin kuin sellaista ikään kuin sellaista trilogiasta tietyllä tavalla, että taivaspaikka on se, mihin ne uskomuksiin perustuva levy, sitten tämä yöaika on niin kuin sellainen, mikä kuvastaa tämän hetken todellisuutta jollain tavalla. Ainakin jonkun näkökulmasta. Mutta sitten se on ehkä myös sellainen, että siinä on vähän niin kuin sellainen, mä haluaisin ehkä vähän piirtää sellaisen ihmiskunnan elinkaaren siihen koko levylle. Ja sitten toisaalta sellaisen myös henkilökohtaisesti. Toimii yleisellä ja henkilökohtaisella tasolla. Että no, aika monenlaisia aiheita siellä käsitellään ja en mä tiedä, että onko niitä nyt silleen ehkä tarpeen yksityiskohtaisesti mitenkään aukoa, koska jokainen niin voi kuunnella sieltä, että mitä siellä on, mutta niin, kyllä siellä aika paljon on sielläkin tietysti, no siellä ehkä vähän lipsahti sellaista jotain vahingossa tai yhteiskuntakritiikkiäkin, mutta se on ehkä henkilökohtaisempi levy, aika paljon henkilökohtaisempi, ja siellä niin kuin käydään jopa välillä vähän sellaisia yllättävän syviä tuntoja, ja myös mihin mä en ollut oikein varautunut, että mä jotenkin uskaltautuisinkin olemaan niin avoin osittain. Okei, tota, millaista on nyt sit laittaa levy ulos tällaisena aikana, kun näyttää vähän huonolta, että pääsee niinku kesällä edes keikoille? No onhan se tietysti vähän nihkeetä. Me julkaistiin oikeastaan 3 sinkkua ennen tota levyä, Kadonneet ja Yöaika ja sitten toi Kahleissa kantaa kansoja. Niin me ehittiin tehdä 3 keikkaa ja 1 striimi. Mutta tota, sittenhän se tyssäs
Ja nohan se tietysti vähän niinkin, että kun pitkästä aikaa julkaisee jotain, niin sitten se menee vähän niin kuin, että odotellaan nyt tässä ja katsotaan, mitä tapahtuu. Mutta toisaalta ei me olla jääty vaan odottamaan, vaan kyllä me demotetaan jo seuraavalle levyn matskuun. Että sitä ei ehkä joudu odottaa ihan niin pitkään sitä seuraavalle. Niin, että sellaisia, että ei ollut harkinnassa niin siirtää levyn julkaisuun, että sitten sieltä tulee jo niin uuttakin materiaalia sitten takata. Kyllä, kyllä. Oikeastaan periaatteessa on tällä hetkellä 2 levyä tekeillä samaan aikaan. Mutta se on sitten taas vähän niin kuin saa nähdä, että miten ne toteutuu. Mutta periaatteessa on sellainen parikymmentä biisiä ehkä. Ja popimpaa ja progempaa, en mä tiedä. Jotain siitä tulee. Tai sitten siitä ei tule mitään sellaista, mutta ajatus on tällainen. Liittyykö tämä tähän trilogia-ajatukseen vai mikä on tämä? Niin, kuin? Niin no, se mulla on tapana aina. Vähän, että mä en oikein osaa tehdä yhtä juttua kerralla, että mulla pitää aina olla vähintään pari projektia päällä, en mä sitä tiedä, mutta no eihän se enää tietenkään ole trilogia, kun on jo 4 suunnitteilla, mutta ja ehkä se trilogia-asiakin on vähän sen löyhä, että on joku suunnitelma ja suunnitelmista on aina hyvä poiketa ja sitten lähteä sinne suuntaan, missä lähtee viemään. Eikä mun mielestä muutenkaan ehkä niinku ainakaan liian tekstillisesti teemoihin, liian temaattiseen kokonaisuuteen nojaava levy on välttämättä mitenkään hyvä lähtökohta. Että kyllä me aina musa edellä ja sitten kattelee, että mitä sinne sitten sattuu tulemaan tuolta niinku tekstipuolelta. Tota naamakirjasta mä pongasin tuollaisen kuvan teiltä, missä oli tota Killing Joke ja Radiohead ja pitää Pekka Pohjolan levyjä siinä, niin mikä sun oma mielipide on, että tota, kuinka paljon niinku muiden bändien vaikutus kuuluu omassa musiikissa, kun sä sanoitkin tuosta tulevista levyistä, että katsotaan mitä tulee. Niin. Huomaatko sä itse, että jotkut vaikutukset kuuluu sieltä omasta musiikista? Huomaan, kyllä mä tiedän ihan tasan tarkkaan, mistä mä varastan, mutta totta kai yrittää varastaa silleen hyvin, ettei tule liian selkeitä. Mutta sitten siellä on esimerkiksi yöajalla, niin ihan joka biisissä on joku ihan selkeä viittaus johonkin tiettyyn bändiin, jonkun tietyn bändin tiettyyn biisiin, että niitä voisi pongailla, jos haluaa rupeaa nörtteilemään. Mutta et kyllä nämä, siis oikeastaan ne Pohjolat ja Killing Jokit ja muut, niin nehän oikeastaan se kuva oli just sitä, että ne on oikeastaan ollut referenssilevyjä tietyllä tavalla silloin, kun on tehnyt sitä levyä. Että se alkoi kyllä kans jostain siitä, että se ensimmäinen joku fiilis, että mitä mä halusin lähteä tekemään, oli joku Judas Priestin turbo henkistä, mutta ei se ehkä ihan siitä tullut sitten olemaan, mutta mut joku sellainen Stadion Rocksiin oli kuitenkin sellainen, että nyt pitää tehdä isoa, vaikkei niinku ollut mitään hirveän isoja tiluksia eikä mitään. Me tehtiin se itse asiassa sen rumpalin talossa tuolla hauholla. Että, mutta siihen nähden ihan isoakin rumpua sieltä sai aikaiseksi. Mutta niin. Nyt mä kadotin ihan täysin sen, että mikä se oli se alkuperäinen kysymys. niin se referenssi ja ne bändit, mutta joo, jotain sellaista. Ja tietysti toi nimihän tulee tietysti, se on ihan suoraan Killing Jokeillahan sellainen levy kuin Night Time. Ja oikeastaan se liittyy sillä tavalla, että ei se sitten lopulta se biisin tarina tai mitään liity enää Killing Jokeiin, mutta kun se lähti siitä, että soitettiin treeneissä sitä riffi, se mikä sen lähtee siinä basso-riffi, niin jotenkin mulla tuli siitä mieleen just Killing Jokein, tämän Nighttime biisi, niin sit se sai työnimen yöaika ja sit se jäi.